Joku aika sitten mä pyysin teitä lähettämään mulle tromppatemppuehdotuksia, ja niitä tuli aivan sairaasti. Tässä videossa mä lähdin koittaa muutamia katsojien ehdottamia tromppatemppuja, ja voin sanoa, että temput ei ollut helpoimmasta päästä. Mutta nauttikaa videosta. No niin, nyt lähdetään tekemään 222 kaboom, mutta mä teen sen yhdestä pompusta. Meni vähän pääpyörälle, mutta sieltä se tuli kuitenkin. Nyt lähdetään tekemään tripla kaboomia. Hyvä. Oh. Hiivotti, se meni selälleen oikeesti. Nyt lähdetään hakemaan vähän teknisempää simppeliä. Lähdetään tekemään väkkärin kierteellä X tuplaväkkäri. Hienoa! Mä oikeesti vaan pidin kerää ja pyörin tossa vaan. Seuraavassa temppuun me joudutaan mennä tuonne foamille. Ja mä tuun tuolla foamilla tekemään tripla side. Mä en oo ennen tehnyt tripla sidea, mutta mä uskon kuitenkin, että mulla voi mennä se. Mulle laitettiin semmonen ehdotus, että tuplapäkkäri yhdellä kierteellä, mutta siinä ei täsmennetty, että pitääkö se olla full in vai full out, joten me lähdetään tekemään full out tonne foamiin. Ja voin vielä sen sanoa, että mä en melkein koskaan tee bäkkäreitä foamin, joten saapa nähdä mitä tästä tulee. Okei, mä lähden preppaa tuota temppua. Mä teen ekana vaan yhden bäkkärin tonne foamiin. Lähdetään tekemään tuplabäkkäri tonne ainakin. Hui! Hui! Toi äskeinen temppu oli full down, koska mä aloitin sen kierteen liian aikaisin. Mä lähden vielä toisen kerran testaamaan. Mulla on tosi vahva luotto, että mä saan sen. Tässä kohtaa mä olin aivan valmiina luovuttamaan tämän tempun suhteen, mutta mä halusin saada vielä yhden hyvän yrityksen, vaikka se ei olisikaan täydellinen. Nyt tää sellainen toimenpide, aloitetaan tää treenaaminen ihan alusta. Mä lähdin tekemään yksittäisiä bäkkäreitä, mutta mä lähdin enemmän taaksepäin, koska mä en halunnut osua toista kertaa tohon jousisuojaan. Sitten mä lähdin tekemään tuplabäkkäriä, mikä meni tällä kertaa vähän paremmin. Nyt se alkaa luonnistumaan. Oliko? En mä tiedä, mutta tarpeeksi lähes. Ikävä kyllä tää temppu epäonnistui, mutta ei se ollut kovin kaukana onnistumisesta. Toi full out vähän meni miten meni, sit varmaan jäi joku 90 astetta. Nyt mä lähden kokeilee 1-3 kaboomeissa. Joo, vähän Ois voinut mennä. Joo, mene. Come on, yes! Toi 1-3, se on varmaan mun paras kaboom kombo, minkä mä oon koskaan tehnyt. Sitten vaan lähdetään jossain videossa ehkä 1-2-3. Kommentoiko, jos mulla pitäisi tehdä 1-2-3 kaboom. Tän videon viimeistä temppua lähdetään tekemään ja sehän on se, minkä mä oon ainoastaan kerran tehnyt. Sehän on se triplabäkkärin aika. No niin, nyt se menee.
sieltä se triplabackeri vihdoin lähti. Tää on parasta tramppaamisessa just tämä, että niinkö voittaa omat pelkonsa tälleen näin. Haluan sen vaan sanoa, että isoin este tramppaamisessa on oma pää. Mä en uskonut, että mä pystyisin tekemään vaikka sen 1-3 kavumeissa, mutta sit kun mä vaan uskoin itteeni ja lähdin pyörimään, niin sit se meni. Joskus tulee näitä epäonnistumisia myös, kuten vaikka siinä full out, siinä back in full outissa. Tää oli oikeesti tosi hyvä tilaisuus. Mä kiitän oikeesti kaikkia, ketkä ehdotti näitä temppuja. Ja jos tää video saa 50 tykkäystä, niin mä tuun tekemään tästä osa 2, mutta pihatrampalla. Ja se tulee olemaan oikeesti paljon hankalampi. Ei mulla muuta. Nää seuraavassa videossa.